Paljon paremmat jää. Se on sellainen, kannattaa kokea. Se on ihan kiva, kun niitä tulee tuonne. Nyt sun pitää vaan pitää... Joo, pitää vetää pyörähtämättä ja... Niin ja varmaan ajoa, että saadaan kerätty pisteitä. Niin ja sit välttää kaikki kolarit ja... Joo. Terve. Mä teen kättä sun tuohon. Mä teen tarkoituksella, että jotain tänne. Joo. Ykköseksi! Kuka? Se on meidän tiimi. Onko? On. Kato nyt mitä sladi vetää kauheesti. Vähän toi kyllä vetää hyvin toi ykkönen. Oi. Kauheet sladit vetää. No on pomppuja. Tää on niinku crossirata. Katsokohan viimeisenä on. Ai toi mikä vetää suoraan. Kuka se oli se? Se on meidän tiimissä. Ai. Se rotaksi mikä siinä oli. Ai siis se on. Niin se sininen. Oliko 111 numero? Joo 111. Onko? No nyt mä tiedän se senkin. Se on meidän tiimissä, mutta ajaa eri luokassa. Ai. Nää on varmaan veljeksi. Hieno ajo, hyvä. Lähtö on ihan nappi. Vähän lähtös tuo. Massiivisia poikia.
Mistä mä saan mukaan? Ne näytti mulle jotain kylttiä. Numeroa. No ei ne mitään lippuja. Se oli hyvä ajo. Olis nää mun ihan perässä? Oli. Rotaksi tuli ihan lähellä. Mä katsottiin jo painaa. Se on lihat niinku pitkä. Kaikki toimii ihan hyvin. No joo. Paitsi lasit. Paitsi laasit, kato. Joo, ne on hirveet. Meidän pitää seuraavaksi kapaa ostaa Näytä niitä laseja vielä. Otetaanko he? Vaan sisäpuolta ja... Niin. Anna avaa. Ei tarvitse niin paljon kääntää nyt rattia, vaan kaasua vaan. Kommentsit takarivistä ykköseksi. No hyvin meni. Pääsin tuon vikalla kierroksella tuolta takana kahdesta ohitte, kun ne kiinas keskenään. Nousi monta siinä. Hirmuisesti. Henkka tuli vähän paikattua edellistä lähtöä. Joo. Jees. Oot sä ihan tyytyväinen? Jees. No otetaan sitä. Mitä muuta? Kaikki toimii. Joo. Ohjaus toimii hyvin. No ohjaus ei oo sinne niin hyvä. Meni vähän pitkäksi sen takia, muutama minuutti. No, moottorit pysyy tallella. Varmaan. Ja toiseksi tuli numero 1. Yeah. Onneksi olkoon. Palkinto. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon.